Te kaikki menitte hienosti tänään, mutta seuraavalla tunnilla saa mennä ilman satulaa ja nyt mennään syömään. Leiriapparit vois mennä laittaa ruokaa ja leiriläiset voi auttaa laittaa ne tuolit ja pöydät. Eli seuraavalla tunnilla mennään ilman satulaa. Saa mennä ilman satulaa, jos haluaa, mutta me mennään meidän hoitohevosilla. Haluatteko kaikki ratsastaa 3 eri ryhmässä tai ratsastetaanko me 2 eri ryhmässä? Vaikka 2 nyt, kun ei tehdä mitään kunnon verkkoa. 2. Mä haluaisin kyllä ehkä 3, koska sit on pienempi ryhmä. Ehkä. No 2, koska siinä on varmaan, kun sitten ei kestäisi niin pitkään, että sun tunti alkaisi. 2. No mulla on kyllä ihan sama. Vaikka 3. 2 eri ryhmässä. No vaikka jossain 2. No mulle käy, että me oltais 3. 2 eri ryhmässä. No niin, okei, siis 2 ryhmää voitti, joten meillä on 2 eri ryhmässä. Eli tuossa tokasta ryhmästä menee ykkösryhmään, menee Saaga ja Iida, ja ryhmä 3 menee Miori ja Peppi. Nyt ykkösryhmäläiset vois mennä, että hepat kuntoon, kun ne on syönyt. Kuka täältä puuttuu? Saaga ainakin puuttuu. Missä se on? Mä en ainakaan nähnyt sitä ruokailussa. En mäkään. Voisitko sä mennä katsoa tallialueen ympäri, että missä se Saaga on? Juu, voin. Saaga! No? Sun tunti on alkanut. Häh? Mä oon vasta tokas ryhmässä. Mut nyt on vaan 2 ryhmää, kun on vaan ilman satulaa tunti. Sä menet sun hoitsulla. Kuka sun hoitsu on? Jodi. No laita sitä äkkiä sille suitset. Saa mennä ilman satulaa ja sit mä äkkiä tonne maneen sille. Mut en mä kerkeä, kun ne on varmaan kävellyt siellä 5 minuuttia. Totta. Pitää ehkä kysyä vaihtoa, jos voisit tulla tokaan ryhmään. Kyllä se Saaga kerkee. Se sanois kyllä sä, että laita nyt vaan nopeasti suitset. Kun se on kuitenkin ollut tuolla karsinassa koko ajan, niin... Ja eikö se ollut viime tunnillakin? Niin mä en usko, että siellä on kavioit, mitä mä voin vaikka nopea katsoa sen kavioit, jos saat suitset. Okei, kiitti! No kyllähän sä kerkäsit, Saaga. Jep. Muut vois lähteä ravailemaan, Saaga vois kävellä tässä keskellä vielä hetken. Oh my god, me kuvaan ja tippuu ihan just. Pysy, jarruta. Kakkoa! Tuli videolle! Jes, mä saisin videolle. Mitä Felix sekoilee? Kakkoa! Tuli taas videolle! Kakkoa! Sattuko Iiris? Tuli videolle! Tää teidän tyhmä poni! Ei putkea! Mä haluun tän hevosen. Nyt voisit ottaa itsenäisesti laukkaan. Hyvin meni täällä kaikilla, mutta nyt te voisit ottaa loppukäynnit. No mä voin vaikka kuvaa tilaa, kun mä vahin näitä. Eli siis mä kuvaan nyt vaan, koska mä olisin nukkumassa Oonan kanssa tuossa samassa makupussissa. Meillä tuli niin kuuma siinä makupussissa. Niin, nyt mä valvon. Mua väsyttää, niin nyt eikö mä voin hetki nukkua tässä penkillä. Mä käytän nyt Aadan takkiin. No mä otan nyt maneen siis tän toisenkin valon, kun mä nukun hetken. Tai no, laitetaan näin. Noin, nyt on parempi. Pikkunen vasikka, mitä se tekee täällä keskellä yötä? Sä voit olla täällä yön, jos sä oot hiljaa. Mua ei väsytä enää. No, nuku sitten siinä. Mitäkään lumi tekee? No jaa. No mä en sit nuku tähän. Sakke! Moi. Miksi sä nukut tossa? No kun mun paikalla on vasikka.
aika sepä. No mä en saa ainakaan enää unta, koska mä joudun nukkua tässä hiekalla. No en mäkään saa enää unta. Mä heräsin tohon johonkin tömähdykseen. Mä menin tohon makaamaan tohon maahan. Ja mä tömähdin siihen, koska mä vaan niinku... Niin, menin aika lujaa siihen. Mun on pitkään pitänyt sanoa sulle, että... Mä tykkään susta. Sama. Ei, mä nukuin koko yön. Mitä? Herätys! Saken sänkyyn meni vasikka ja sitten mä tarjoudun nukkua sen vieressä. Koska adatti koko varma. Just niin, eli niin. Mä kyllä tiedän, että te valehtelette. No kyllä mun sänky oikeasti meni kili. Eiku mikä se on? Hop hoppila, mulla ei ole koko päivää aikaa. Eli mennään sitten. Iida, käykö, että Ilona tulisi tunnille, mutta jollain muulla kuin sulle? Joo. Elikkä leiriappanit vei nyt ruuat pois, niin mä kerron nyt, kuka menee kelläkin. Ja kaikki tulee samalle tunnille, koska me mennään ilman satulaa ja leikkiksellä. Iirissä menet Felixillä. Siiri menee Röllillä. Aari, sä olisit mennyt Putella, mutta mä ajattelin, että sä olisit voinut mennä Lolalla. Riia menee Gideonilla, Kiia Adamilla, Oona Vardalla, Sakke Laralla, Ella Helmi, Adessa Jojo, Saaga Putte, Peppi Jippo, Iida Zodi ja sitten Miari menee Ilonalla. Oh my god, mä menen Ilonalla! Se on tosi kiva. Tää no, mä vaihan vähän näitä, koska tuli pikku misik. Iiris, sä meet muuten mieluummin Jojolla. Adessa menee Felixillä ja sit me vaihdetaan silleen. Sopiiko Peppi, että sulle, että sä menisit jolleen muulle kuin Jipolle, joku saisi Jipon? Joo, käy. No sitten mä ajattelin, että tää no... Jippolla. Kuka haluaisi mennä Jipolla? Oona, sä voisit mennä Jipolla. Ja sitten Peppi, sä menet Vardalla. Ja sitten mä ajattelin, että Kiia vaihtaisi ton... Ehkä ton Saagankaa. Okei, pidetään nämä. Näillä, mitä me sanottiin äsken ja ketä te vaihoitte, niin niillä te menette. Eli siis nää on nyt nää listat. Eli Iiris menee Jojolla, Siiri menee Röllillä, Aade menee Lolalla, sitten Riia Gideon, Kiia Putte, Oona Jeppo, Sakke Lara, Ella Helmi, Adessa Felix, Saaga Adam, Peppi Varda, Iida Zodi ja sitten Miori Ilona. Eikä siis moi kaikki vaan. Meillä on aika iso jengi tässä mukana. Mutta siis me kaikille varmaan tuttua maamerilaivaa, mutta jotkut teistä ei varmaan tiedä. Mutta jos tietää, niin vielä säännöt. Eli se, joka on hitain, tippuu ekana, mutta tämä ekokierros, niin me tehdään semmoinen kierros, että vaan niin kuin ei kukaan tipu tällä kierroksella. Eli siis siellä, missä te olette, on maa, siinä, missä minä olen, on meri, ja tuolla oven puolella ja tallin puolella on laiva. Aloitetaan. Meri! No niin, nyt seuraavalla kierroksella tippuu. Maa! Maa! Adam ja
Saaga tippu. No niin, sitten vielä viimeisiä tyyppejä. Sitten laiva. Saa laukata. Nosta laukka! Ei! Kakkua! Sattuko Kia? Ei. Kia ja Putta tippu ja sitten Varda ja Kidea myös. Meri! Meri! Ai, brr. Fine. Hyvä. Laiva! Tasapeli. Joten nyt on... Meri! Ja nyt voittaja on Siiri! Jee! Hyvä! Sitä annat hetken kävellä. Mä hyppään vielä ton punaisen esteen. Okei. Okay. Hyvä! Hyvä. Sitä annat hetken kävellä, niin mä korotan näitä esteitä. Hyvä! Hyvä. Hyvä. Anna sit taas kävellä. Laitetaan kohta matalempia. Siiri! Siiri, ei siksi sä talutella Bellaa hetken? Joo, kai mä voin. Mä ei kävellä ihan just loppukäynnit. Se hyppää vielä pari estettä. Okei. Hyvä. Tuu vielä tää liiva kerran. Hyvä! Hyvä. Sitä mä kävellä loppukäynnissä, mä menen hakemaan sen Bellan. Juu. Tuu, mennään. Hop. Bella! Bella, mikä sun on? Mä menen sanoo Maijulle. Maiju, tuu tänne, Bella ei nouse. Mitä nyt taas? Mä tuun ihan just. Ei kun nyt! Riimu pois vaan. Mai, oh my god, katso! Oh my god, kun söpö! Ihana! Maiju, äkkiä, tuu tänne! Juu, joo. Oh my... Miksi ette heti sanonut? Me huudettiin sua! Mietinkin, miksi Bella on ollut tosiaan. Varmaan olisi joku noista oreista on päässyt karkaamaan. Mutta tällöin kaikki orithan on ruunattu joku vuosi sitten. Ei ainakaan Bellan vanhan omistaja sanonut mitään, että se olisi tiineen tai mitään semmoista. Mun pitää ottaa yhteyttä siihen. Juu, kannattaa, koska kyllä niinku ostosopimuksessa pitäisi lukea, jos se heppa on tiineenä. Mut toi pikku veijari on tosi söpä. Minun pitää kyllä kutsua eläinlääkäri, että onko tuolla kaikki hyvin. Tiedätkö, missä Siiri ja Mai on? Aa, ne on tuolla maneesissa. Okei, mä menen sit sinne Lolankaan. Sä et kyllä saisi tietää siitä jutusta. Joo, Lola on nyt mun. Mut mä menen nyt tänne maneesille. Mä tarkennan oikeastaan yhtä... Ai! What? Kenen varsa toi on? Bellan. Miksi te oot kertonut? Kuinka kauan se on ollut sillä? Se syntyi eilen. Siiri, miksi et sä oot kertonut mulle? Oho, hups, mä vähän unohdin. Mut arvatkaa mitä? No? Lola on nyt mun. Mä vähän mietinkin, että minkä takia sä tulit senkaan tänne. Jes, nyt me voidaan ratsastaa. Sä ja mä. Molemmat omin hepoin. Jep, mut Siiri, miksi et sä kertonut? Sori, mä unohdin. Mä olin vaan eilen taluttelee Bellaa. Ja sit tää vaan synty. Oho. Mut miksei Maiju pyytänyt mua taluttelesta, kun mä oon kuitenkin se hoitaja. No et sä ollut tallilla enää silloin. Aha. No mut mä oon nyt ratsastamaan Lolalla. Aada, etkö ihan vihanen mulle? Tänään on kuitenkin jouluaatto. No en oo. Eli nyt alkaa tää perinteinen joululahjojen jakaminen. Kuka haluaisi aloittaa ja katsoa vaikka sieltä, että keille niitä paketteja siellä on? Haluaisiko Sakki, kun se on uusi täällä? No kai mä voin, mutta mitä mä niinku teen? Eli katsot vaan nimet
tässä ja sitten vaan jaat niille. No tässä on harjapakki ja se on Riialle ja se on Saakalta. Tää harjapakki on Maijulle ja tää on Liisalta. Nää kaurat on Riialle ja nää on Miorilta. Tää on Saagalle ja tää on Mailta. Riimu Lumille ja tää on Kialta. Tässä on toinen tämmönen paketti ja tää on Mailta Kialle. Okei, sitten vielä ja tässä on Riimu. Sekin on mulle ja sekin on Siiriltä. Tässä on harjapakki ja tää on Siirille, multa. Tää on ratsastusloimi ja tää on Maille ja tää on Siiriltä. Tää on Miorille ja tää on Mailta. Tää satula on Riialle ja tää on Siiriltä. Tää kissa on Liisalle ja tää on Siiriltä. Oh my god, Siiri, mistä sä tiesit, että mä oon just toivonut kissanpentua? Sitten tää kori, missä on omenoita ja kaikkia porkkanoita ja kaikkea, niin tää on Siirille ja tää on Liisalta. Tää pintelipaketti on Aadalle ja tää on Siiriltä. Mä ajattelin, että toi väri sopii Bellan riimuun, kun sä hoidat Bellaa. Tää ratsastusloimi on Aadalle ja tää on Riialta. Tää harjapakki on Maille. Ja tää on Miorilta. Nää etusuojat on Siirille ja nää on Mailta. Sitten tässä on tää puuhevonen ja tää on... Missäköhän tää lukee? Miksi täällä on häntä? Ehkä tälle täytyy itse laittaa, jos haluu. Täällä olisi harjaa. Okei, tässä lukee. Tää on Siiriltä ja tää on Adessalle. Oh my god, kiitti Siiri. Tää varmaan maksaa joku miljoonan. Siiri, olisiko sulla mulle jotain kerrottavaa?